Oikein hyvää iltaa ja Jumalan rauhaa meille kaikille. Se on muuten varmaan, että huomannut, että Suomeen on tullut syksy ja pimeät illat jo. Ei se haittaa mitään, ei sillä haitalla, että tämän kanssa on mitään tekemistä, vaan se on todellinen totuus, että on pimeä tullut. Se on näin sellainen asia, niin kuin me tiedämme, että aina kesän jälkeen tulee syksy ja sitten talvi. Tällaisia, sanottaisiinko näin, ihan luonnollisia vuoden aikoja tapahtuu hivenen niin kuin meidän uskovienkin elämässä voi olla monenlaisia vuoden aikoja vuosien aikana, kun uskossa olemme. Tänä iltana olemme kuulleet niin Hannun kuin Eilan puheita elämän vuoden ajoista ja tilanteista, jotka ovat muovanneet elämää. Ja yksi sellainen tärkeä tekijä on juuri ihmiselämässä, että pääsemme huomaamaan omalle kohdalle, Jumalalla on minun elämälle tarkoitus. Minä en vain yksistään ole täällä istumassa, aina kuuntelemassa, aina oppia saamassa. Yksi sellainen minun mielestä ongelmallisuus on muodostunut monissa seurakunnissa ja he ovat jollakin tapaa jopa suorastaan kuivanneet, on se, että on hirveä määrä opetusta olemassa. En halua millään tavalla kaima sinun innostavaa kutsua tulla kuuntelemaan opetusta kumota, mutta haluaisin sanoa tämän, että ei enää ole jatkoa sille, että miten jotkut ihmiset pääsisivät käytännön elämässä toteuttamaan sitä, mitä he ovat seurakunnassa oppineet. Ei enää ole sitä ikään kuin eteen työntyvää näköalaa ilmestyksen omaisesti, mitä me voimme tehdä siinä elinympäristössä, missä elämme. Mitkä ovat elämämme päätehtävät ja mitä voimme tehdä kodin piirissä, perheen keskellä juuri ja ulkopuolella oman perheen. Joskus saattaa käydä niinkin hullusti kuin meille saarnaajille käy aika tavalla, että oma perhe voi olla juuri sellainen kohtalollinen siinä mielessä, että on aikaa kaikelle muulle, mutta se oma perhe saattaa kärsiä samalla kertaa isän ja äidin liiallisesta, sanoisinko näin, menemisestä, että he eivät osaa ajoittaa elämäänsä oikealla tavalla perheelle, myöskin siinä samalla tehden Jumalan valtakunnan työtä. Tämä ei varsinainen saarnani ole vielä, vaan yritän tuota toista hengellistä moottoriani lämmittää. Koska minun ajatukseni oli täällä puhua tällaisesta asiasta, joka on ikään kuin, miten sanoisin tälle sellainen kuin aamu, joka herättää sinut uusiin toiveisiin, uuteen näköalaan. Huomisen ihmiset olkoon saarnani otsikko. Ja näitä huomisen ihmisiä tarvitaan tänä päivänä. Ja näyttää siltä, että kun sinä olet täällä tänä iltana, sinä olet huomisen ihminen. Sinä olet huomisen ihminen. Ja otetaan heti tähän lähtiäisiksi täältä eräs mielenkiintoinen ja erittäin valaiseva tilanne, joka löytyy Markuksen evankeliumista 16. luvusta ensimmäisestä jakeesta eteenpäin. Ja kun sapaatti oli ohi, ostivat Maria Magdalena ja Maria Jaakobin äiti ja Salome hyvänhajuisia yrttejä mennäkseen voitelemaan häntä. Ja viikon ensimmäisenä päivänä he tulivat haudalle ani varhain auringon noustessa. Lopetan juuri tähän tietoisesti. Jotkut, jotka olivat nähneet ja olivat hyvin läheisiä Jeesukselle, olivat päättäneet seuraavan tilanteen tullen, mikä elämään tulee, eli viikon ensimmäinen arkipäivä mennä haudalle tekemään se jokin, joka jäi silloin pitkänä perjantaina tekemättä sen kiireen ja sapatin painaessa päälle.
He halusivat tehdä käytännöllisesti jotakin. Heillä oli näky eteenpäin, mitä me teemme. Ja eivätkä ne olleet suuria ja monimutkaisia asioita, mutta he huomasivat, että jotain on jäänyt tästä Jeesuksen hautaamisesta tekemättä, joka jäi ikään kuin kesken, ja he halusivat sen saattaa loppuun. Ja meidän tulisi oppia näkemään omassa elämässä myöskin tällaisia piirteitä, aivan niin kuin vaimoni sanoi, sitoutuneisuudesta, että minä sitoudun jatkuvuuteen ja olen viemässä jotain asiaa loppuun. En vain ole aloittamassa jotain, vaan minä olen myöskin siinä siihen asti, kunnes Herra sanoi, että nyt lopetetaan ja tuskin sinä sitä koskaan tulet hänen puolelta kuulemaan. Hän näes ei ole minulle ainakaan sanonut tällaista asiaa, että voit Jorma nyt siirtyä hyvin ansaitulle eläkkeelle. Jostain syystä joillekin näitä sanoja sanotaan, mutta minä en ole vielä omalle kohdalle niitä saanut kuulla laisinkaan ja tuntuu, että ne jää saamattakin. Ja tässä on kuitenkin elämää eletty jo muutamaa aikaa. Nämä ihmiset halusivat viedä jotakin. He olivat ikään kuin huomiseen näkijöitä, jotka halusivat olla tänä päivänä huomisen ihmisiä. Ja sitten he menivät sinne haudalle ja me tiedämme, että he havaitsivat, että hauta on tyhjä, ei olekaan sitä jotakin siellä, jolle he halusivat sen hyvän tehdä. Se ei ollutkaan siellä. Hän oli noussut ylös. Ja kiitos Jumalalle siitä, että juuri tämä hänen ylösnousemuksensa, Jeesuksen ylösnousemus on meidän ylösnousemuksemme. Ja kun ajattelemme itse kukin elämäämme ja sitä, mistä Jumala on kutsunut meidät, saattaa olla hyvinkin pienet ne lähtökohdat, joista hän kutsui. Mutta kutsuja itsessään on suuri ja uskollinen. Ja hän pystyy tekemään asioita, jotka ylittävät tällaiset tilanteet, kuin että olemme täällä saarnaajina vain puhumassa. Tämä on pieni palvelupaikka. Tällainen paikka olla tämän pöydän takana on, kuulkaa, pieni palvelupaikka. Suuri palvelupaikka on se, että me olemme siellä, missä tämän päivän ihmiset ovat. Missä meidän kaltaiset ihmiset ovat omine suruineen ja murheineen. Elämän haasteineen, että Jumala voisi antaa siihen meille ikään kuin uudelleen näkyä, mitä minä voin tehdä. Ilmestyksen henkeä, että minä tietäisin, mikä on hänen tahtonsa, mitä hän odottaa minun tekevän. Ei suinkaan sitä, että me kaikki olemme evankelistoja ja kaikki olemme saarnaajia ja lähetyssaarnaajia, vaan minun elämäni olkoon käyttöastia hänen käytössään. Ja tähän me tarvitsemme sellaista, joka voidaan hyvällä syyllä sanoa, ilmestystä Pyhän Hengen kautta. Mitä me voimme tehdä ympäristömme elämän voittamiseksi? Ja olen aivan varma siitä, että Jumalalla on se. Tänä päivänä ihmiset, ehkä seurakunnan johdot ja henkilöt, he kyllä istuvat suurten pöytiensä ääressä ja inhimillisen ajattelun pohjalta miettivät kuumeisesti, millä tavalla saataisiin seurakunnan kassavaje jollakin tavalla pysäytettyä, ettei se aivan pohjamutiin mene. Eikä olekaan sellaista mahdollista hätää, miten me voittaisimme sieluja Jeesukselle Kristukselle, kuinka voittaisimme jonkun hänelle. Vaan pikemminkin on hätää monista talouteen ja tällaisiin maallisiin asioihin, kuin se, että miten joku saatettaisiin Kristus elämän yhteyteen. Kun itsekseni katsoin tuota meidän elämästä hyvenen kertovaa DVD:tä tänä iltana, niin sydämessäni sykähti eräs ajatus hyvin voimakkaana, ja tuli uudelleen mieleen, kiitos Jumalalle, että teimme oikein. Teimme aivan oikeita ratkaisuja oikealla aikaa. Ja kun ajattelin tuota siinä mielessä katsoessani, kun katselin sitä punaista pientä taloa, jonka näitte siinä 7 metriä 80 senttiä leveää, jossa me elimme 5 vuotta, missä ei tullut vesi sisään, mutta pois se kyllä meni, lattia oli sen verran harvoja.
niin tuollaisessa, missä me asuimme, niin minä ajattelin, kiitos Jumalalle, että pystyimme tekemään oikean ratkaisun. Minä itse ja perheeni elimme tuossa kodissa ne vuodet. Ja samalla kertaa olin nähnyt näyn Jumalasta, kun teet jotain, tee Jumalalle aina ensiksi. Leivo aina leipäsi Jumalalle ensimmäisenä. Tee aina jotain, jossa on Jumala kuitenkin ensimmäisenä. Aivan niin kuin Eliasta tiedämme, että kun hän tulee sinne Sarpatin leskivaimon tykö, niin hän kehoittaa toista leipomaan ja leipomaan ensin hänelle. Ja ajattelin tuossa, kun katsoin tuota DVDtä, niin ajattelin, teimme oikein. Emme asettaneet omaa elämäämme laisinkaan sille paikalle, että meidän elämä ensin ja hyvät asunnot ja sellaiset. Asuimme vuosikausia, kunnes vuonna 1984 rakensimme oman kotimme sitten vihdoin viimein. Näky ja ilmestys Jumalan tahdon tekemisestä on tavattoman tärkeää. Miten sinä pystyt sitä näkemään tänä päivänä? Kuinka sinä voit avautua Jumalan tahdon tekemiselle? Me mielellämme ajattelemme tällä tavalla näin, jotka ovatkin Jeesuksella tulleita sanoja elämällemme ja ikään kuin käyttöä varten, kun Jeesus sanoi näin. Tässä samassa luvussa, jossa jotkut olivat päättäneet mennä tekemään jotain, tästä luvusta tulee esille seuraavia ajatuksia, jotka ovat juuri niitä tärkeitä ajatuksia. Täällä jakeessa 15 sanotaan näin. Ja hän sanoi heille, menkää. Hän sanoi heille, menkää kaikkeen maailmaan, saarnatkaa evankeliumia kaikille luoduille, joka uskoo ja kastetaan, se pelastuu. Mutta joka ei usko, se tuomitaan kadotukseen. Ja nämä merkit seuraavat niitä, jotka uskovat. Siis jotain seuraa niitä, jotka uskovat. Minun nimessäni he ajavat ulos riivaajia, puhuvat uusilla kielillä, nostavat käsin käärmeitä. Ja jos he juovat jotakin kuolettavaa, ei se heitä vahingoita. He panevat kätensä sairasten päälle ja ne tulevat terveiksi. Kuuntele tarkkaan lisää. Kun nyt Herra Jeesus oli puhunut heille, otettiin hänet ylös taivaaseen ja hän istui Jumalan oikealle puolelle. Mutta he lähtivät ja saarnasivat kaikkialla ja Herra vaikutti heidän kanssansa ja vahvisti sanan sitä seuraavien merkkien kautta. Eräs, minkä minä olen nähnyt tässä ihmiselämässä ja etenkin Papuan Uudella Kinealla, niissä työn alkuvaiheissa, niin minä huomasin sen, Jumalalla on täsmäsuunnitelma, ei sinne tänne olevia asioita, vaan hänellä on täsmällisiä asioita sanottavana ja hän haluaa puhua ne selkeästi sydämelle kuin ilmestyksen kautta, jotta tietäisi mitä tehdä. Hän antoi kykyjä julistaa evankeliumia toreilla, teillä, aitovierillä. Hän antoi kyvyn yhtäkkiä oppia sen kielen ilman suuria opiskeluja. Hän antoi erilaisia mahdollisuuksia. Ja yhtäkkiä tuli tällainen tilanne elämään. Käytänkö minä nuo mahdollisuudet, mitkä minulla nyt on? Joku voi ajatella, totta kai sinä käytit, koska sä olit lähetyssaarnaaja. Ei se päivän selvää ole. Ei se päivän selvää ole, että kaikkeen tähän joku ikään kuin heittäytyy tuntemattomuuteen uskon kautta luottaen siihen, että Jumala on minun kanssani. Mutta Jumala on merkillinen siinä sillä tavalla, että hän antaa tuonne sydämeen varmuuksia itsessään Pyhän Hengen kautta. Hän antaa varmuuksia sinne, kuinka toimia, mitä tehdä. Ja hän haluaa itse toteuttaa oman sanansa. Ei se jää ainoastaan minun varaan, kun minä julistan, että siinä se on. Paraneeko sairas tai herääkö kuollut vai mitä siinä tapahtuu. Se jää loppujen lopuksi Jumalan käsiin oleva asia, johon minä uskon kautta tunnustaudun mukaan. Hänelle astiaksi, jota hän saa käyttää oman tahtonsa mukaan.
Ja tuossa Jeesus sanoi erilaisia asioita Pyhän Hengen kautta, mitkä tulevat tapahtumaan palvelutyön välityksellä. Sairaiden paranemisia, se ei ollut ensimmäinen, vaan uskoon tuleminen. Me tänä päivänä panostamme ihmisinä aika pitkälle siihen, että ja kerromme niistä asioista, että kun sairaita on parantunut, niistä Jumalan ihmeistä. Mutta emme enää pysty tänä päivänä niinkään kertomaan niistä ihmisistä, jotka antoivat elämänsä Jeesukselle, siirtyivät kuolemasta elämään ja saivat syntinsä anteeksi. Niistä ihmisistä meillä ei enää paljon kertomusta olekaan. Voi olla jonkun ihmisen kohdalla kertomus hänen menneisyydestään, mitä pahaa hän siellä oli tehnyt. Mutta ei tänä päivänä enää ole kovin paljon kertomuksia niistä ihmisistä, jotka ovat nyt tulleet uskoon. Saaneet kokea Kristuksen hyvyyttä ja heistä on tullut Jumalan vallankumouksellisia ihmisten elämään. Tänä päivänä nämä ovat jo harvinaisuuksia. Kyllä minäkin olen tämän kesän aikana täällä Suomessa nähnyt ja tämän maan rajojen ulkopuolella parantuneita ihmisiä, kuka sydänvaivoista, kuka syövästä, kuka mistäkin tilanteesta. Eivät nämä ole sinänsä niin kaukaisia asioita. Mutta kuitenkin sanoisin näin, aivan kuin nuo kansanedustajat ja kunnallispolitiikot sanoivat minulle Papua Uudella Kinealla tällaisen asian, joka on jäi syvästi vaikuttamaan minuun. Jorma. Me olemme nähneet kokouksissa, joita te pidätte, ihmeitä. Olemme nähneet, kuinka sokea on saanut näkönsä. Olemme nähneet, kun rampa on lähtenyt kävelemään. Omilla silmillä me olemme nähneet tämän. Olemme nähneet monenlaisia tunnustekoja Jumalan maailmasta, joka on saanut meidät liikkeelle. Mutta suurimmat ja pysyvimmät ihmeet ovat ne ihmiset meidän keskellämme, jotka tulivat uskoon ja uudesti syntyivät Jumalan lapsiksi, koska he jättivät vanhan elämänsä kokonaan taakse. Heissä on tapahtunut, he ovat eläviä Jumalan todisteita keskellämme Jumalan olemassaolosta, koska on helppo unohtaa se, että tuo oli entinen sokea, tuo oli rampa, joka oli totuttu näkemään ja nyt hän kävelee, se unohtuu pikkuhiljaa, mutta nämä elävät Jumalan ihmeet, jotka kävelevät keskellämme uudesti syntyneinä ihmisinä, nämä ovat ihmeitä, jotka säilyvät ja joidenka todistusvoima on pysyvää. Tätä tarvitaan tämän päivän seurakuntien keskelle Suomessa, että syntyy uskon kuuliaisuutta ja sellaista tilannetta, että nähdään vielä. Evankeliumi elää todellisesti syntien anteeksiantamuksen kautta. Siinä samalla kyllä tulee Jumalan ihmeet ja tunnusteot esille. Ne kaikki tulevat siinä. Nämä kaikki on kytketty tähän samaan näkyyn, evankeliumiin. Se toteuttaa itse itsensä. Jos sitä julistetaan ja ihmisiä tulee uskoon, on automaattista se, että siellä aletaan parantumaan, täyttymään pyhällä hengellä. Se kaikki kuuluu tähän samaan asiaan. Mutta tähän tarvittaisiin uudelleen ikään kuin ilmestyksen voimaa. Miten minä näkisin sen? Kun Jumala kutsui esimerkiksi Moosesta, hän sytyttää hänen kasvojensa eteen 40 vuoden paimentamisen jälkeen siellä lampaiden määkimisen keskellä palavan pensaan, kutsuu häntä tähän palavan pensaan äärelle puhuakseen hänelle, lähettääkseen hänet, tehtäkseen hänelle jotain, antaakseen hänelle kykyjä tulevaisuuteen. Me tarvitsemme uudelleen paneutua Jumalassa sellaiseen tilanteeseen. Jumala on yliluonnollinen Jumala. Ei hän mitenkään sovi minun tähän pieneen päähän. Yleensä vain tämä hartioitten ja tällä välillä, missä nyt on käteen, niin tämä on suurimpia esteitä Jumalan ilmestymiselle. Inhimillinen ajattelu tai maallinen järkeily, siitä ei ole paljoa hyötyä. Koska Jumalan maailma, kaikkeus elää kuitenkin täällä jossakin meidän sisäisessä minuudessa, jota Jumalan sana kutsuu sydämeksi. Tänne hän haluaa tuoda ilmestyksensä Jeesuksesta Kristuksesta uudelleen, että sinä uudelleen ja minä uudelleen pääsisimme tuntemaan, mitä on tuo erinomainen rakkaus, mitä on tuo erinomainen anteeksiantamus, mitä on tuo ylimaallinen elämä minussa, Kristus minussa, kirkkauden toivo, halleluja, mitä se on?
Se on minulle tärkeä ja minä uskon, että se on tärkeää myöskin sinulle. Nähdä ilmestyksen omaisesti uudelleen. Minä olen vain täällä omaa pientä lyhyttä elämän taivalta kulkemassa. Minä olen kotimatkalainen. Minä olen toisen maailman kansalainen jo nyt. Minä olen jo sitä nyt. Ja sen tähden, kun minä eläisinkin tällaisen näköalan, minä olen vieras, minä olen muukalainen, minä pystyn vaikuttamaan tähän aikaan. Koska minulla ei olekaan kiinnikkeitä tähän aikaan enää. Koska muukalaisilla ei ole vieraassa maassa kiinnikkeitä. Hän on täällä vain ohikulkija. Ja kuitenkin samalla kertaa hän pystyy olemaan tavattoman suuri vaikuttaja. Jos me tämän omaisimme uudelleen itsellemme, että minä olen ohikulkija täällä. Eikä minulla ole täällä pysyväistä kaupunkia. Ei minulla ole mitään sellaista, minkä tähden minun pitäisi tänne jäädä. Koko ajan minun tavoitteeni on taivas. Minun tavoitteeni on se. Ja silloin kun minun tavoitteeni on iankaikkisuus Kristuksessa Jeesuksessa, minä pystyn olemaan myöskin näkijä, joka näkee sen suuren huomisen, joka voi nähdä itsessäni, ei ole niin tärkeää, että mulla on monta asuinta, monta rakennusta, monta taloa, erilaisia tällaisia ajanhyödykkeitä elämässä, että minä tällä ajalla olisin itseäni rikastuttanut. Minulle se ei enää ole niin tärkeää, vaan tärkeää on se, että minä tekisin taivaallisen isäni tahtoa tässä aikakaudessa. Että minulla olisi näky siitä, että hän on kutsunut minua palvelemaan häntä ja siitä palveluksesta myöskin lähimmäisiä, jotka ovat minua lähellä. Kaikella tapaa, mitä ikään voimme tehdä. Minä olen hivenen harhautunut omasta saarnasta, mutta suokaa se anteeksi. Paavalilla oli taivaallinen näky hänen silmiensä edessä. Hän oli huomisen ihminen. Hän oli suuren huomisen ihminen. Hän kantoi jumalallista taakkaa omassa elämässään ulkopuolella ja myöskin Israelin rajojen sisäpuolella olevista ihmisistä. Hänellä oli oikealaatuinen näköala. Ja minä olen ihailut sitä näköalaa, jonka hän sanoi näin, apostolien tekojen 26. luku, sieltä sen löydät. Hän sanoi, en voinut olla tottelematta taivaallista näkyä. Voin sanoa meistä kahdesta ihmisestä, silloin kun minä kuulin, kun jumalaisella rakennustyömailla, jossa olin, hän puhui minulle, myy kaikki mitä sinulla on. Ei hän voinut nähdä enempää kuin minäkään kaikkea sitä taivaallista näkyä, mikä kätkeytyi tuohon. Kun hän kutsui sieltä palvelemaan häntä. Ei tullut mieleen se, että pitää olla kaikkea tuota ja varmuuksia siitä, että onko meillä kannatus ja onko tuota ja onko tätä ja onko sekin vielä varmuustekijä, jos menee jotain pieleen. Hän laskeskeli, niin kuin sanoin tuossa päivällä Hannulle ja Lealle, että Eila laski, että meidän omaisuus sillä tuhlausmäärällä kuulemma, mitä minä tuhlasin sitä uudella kinalle, niin hän laski, että se kestää 2,5 vuotta. Minulla oli parempi laskutikku, minä sanoin, että 5 vuotta ja kumpikin oltiin väärässä. Siinä on käynyt näin kuin on käynyt, edelleenkin me olemme siellä. Näin on käynyt. Kummankin laskutikku oli hivenen väärä. Mutta kiitos Jumalalle siitä, että hän on ollut uskollinen. Ja niin kuin sanoin tuossa ja tulen takaisin tuohon kuvaan. Ja haluaisinkin olla pikkunen vetoaja tänä päivänä, ja tiedän, että tämä menee tuonne YouTubeen, että olen mukana tuossa suuren Deltan hankkeessa, joka on meneillään. Minun elämässä on toinen kerta nyt tällaisen teltan hankkiminen. Ja tällaisiin asioihin sanon, me tarvitsemme näkyä. Me tarvitsemme ilmestystä. Ja olen sanonut täällä eri seurakunnissa Suomessa yli rajojen. Luterilaiset, baptistit, helluntalaiset, vapaaseurakuntalaiset, soihtulaiset, halleluja. Kun olen sanonut, olkaa tässä hyvässä työssä mukana. Tulkaa meidän tueksemme tähän työhön. Me tarvitsemme ihmisiä. Tuo teltta maksaa kankaana ja seinävaatteina. Se maksaa 52 000 euroa. Kun minä sen tilasin 3 viikkoa sitten, minä olen tilannut sen. Ja minulla oli tasan tarkkaan tilaushetkellä siihen panna rahaa 250 euroa. Niin.
Siemenethän aina pitää olla. Eihän perunoita voi nostaa syksyllä, jolla ei ole siementä pannut kevään. Eikä viljaa puida, jos ei kylvä mitään. No tuossa tilanteessa, kun tuo teltta tilattiin, niin oli 250 euroa. Mutta ilmestys oli teltasta. Se oli ollut jo vuosia ennen uudelle Kinealla ensimmäisen teltan suhteen 93 ja 94. Se teltta tuli toimitettua täältä Suomesta, niin kuin tulee tämäkin. Minä puhun vain uskossa näitä asioita. Tänä päivänä, nyt on 3 viikkoa tämä ollut virallisesti esillä, niin siinä on 20 000 euroa ihmiset vain lahjoittaneet, koska he ovat katselleet näitä kuvia ja tulleet siihen tulokseen. Tuolla työllä on tulevaisuus. Se on huomisen työ. Sitä tehdään tänään, mutta se on huomisen työ. Papua Uudella-Guinealla vyöryy tälläkin haavaa monenlaisia virtauksia, haasteita, sotia. Nytkin käydään tuolla meidän työalueella hirvittäviä heimosotia, jossa on kaatunut vaikka kuinka paljon ihmisiä. On tapettu viattomia ihmisiä. Ei ne tule minkään uutiskynnyksen yli tänne. Että siellä käydään rajuja heimosotia. Että siellä saattaa kuolla 5-16 ihmistä kerralla. Ei se tule tänne minnekään. Mutta kuitenkin, tuolla me teemme evankeliumin työtä ja sinne me telttamme viemme. Ja sinä saat olla mukana siinä. Jos sinä haluat olla mukana, niin sanoisin näin. Minä annan tällaisen kortin, minä jo kerkesin, kun minä olen aika nopea mies, niin minä jaen tällaisia kortteja, saa minulta ja pääsee noille kotisivuille ja katsomaan, hetkinen, mistä on kysymys. Jumala on ilmestyksen Jumala. Hän kutsui Mooseksen palavan bensaan äärelle. Jumala yleensä aina sytyttää ihmistä. Aina. Ja Jumala on harmittanut ja harmittaa edelleenkin meissä palamattomuus. Se on juuri sellainen. Häntä harmittaa se, että me emme tuon maailman kaikkeuden voiman kautta, joka on pyhä henke persoona meissä, siitä huolimatta me olemme ikään kuin tuollaisia puolilämpimiä, puolivillaisia, kun voisimme olla Kristuksessa kaikkea hänen täyteyttään. Laodikean seurakunta, jota Jeesus moitti juuri siitä, että sinä olet kylmä, eikä sinä olet palava. Joo, jos olisit jompaa kumpaa, mutta hän sanoi, että koska sinä olet penseä, hivenen sellainen nihkeä kesäpäivä. Sinä et ole oikein kumpaakaan. No ne nihkeä kesäpäivä, se on viheliäinen tunne, kuulkaa, nihkeä kesäpäivä. Paita liimautuu kiinni ja huono olo on vain siinä. Ja kristityn elämässä, jos ei pyhän hengen kautta oleva palavuus saa hallita, niin hän on jollakin tavalla nihkeä. Ja se on aina ikään kuin tämmöinen, meidän elämä on useasti sellainen ennakoiva niin, että no oiskohan ja menisköhän se ja mitenköhän se olisi. Ja me yleisesti ihmisinä me myöhästymme, koska Jumalan rakkaus ei saa olla motivoimassa meitä. Me inhimillisesti ajattelemme asioita hyvinkin pitkälle. Sen tähden Jumala on kautta aikojen kutsunut ihmisiä tulen kautta läheisyyteensä. Ensimmäisenä helluntaina, kun pyhän hengen persoona tuli alas, taivas paloi hänessä. Opetuslapset syttyivät. He tulivat taivaallisen näyn täyttämiksi. He tiesivät elämänsä tehtävän, aivan niin kuin jotkut sanoivat Paavalille, kun hän näki näyn makedonialaisesta miehestä. Niin me kohta käsitimme, että Herra on kutsunut meidät julistamaan evankeliumia. Halleluja. Me tarvitsemme huomisen ihmisiä, joilla on näkyä Jumalasta tänään. Että me henkilökohtaisesti päästäisiin sellaiseen tilanteeseen, niin paljon saa paanemaan jarruja omalle elämälle, että me voisimme kuulla, mitä Jumala puhuu. Minua on harmittanut monta kertaa se, että on rukouskokouksia seurakunnissa. En minä niitä moiti, mutta niistäkin on tullut saarnajuttuja vain. Sekö, että ihmiset etsisivät Jumalaa olemalla vaikka ihan hiljaa siellä ja rukoilisivat ja etsisivät Jumalaa. Sekö, että aina joka kokouksessa on hirveä määrä Jumalan sanaa esillä ja kauheasti selitetään sitä. Vaan tulisi jossakin määrin sellainen tilanne rukousmaailmassa, että me hiljennymme sen kaikkivaltiaan eteen, jonka omiksi olemme tulleet. Kuuntelemaan, mitä hän minun valitukseeni vastaa.
Mitä hän minulle vastaa, niin että minä en olisi niin hirveästi äänessä niin, että mä en kuule edes sitä vastausta, vaikka hän löysi rumpuja taivaassa puolestani. Koska minä pauhaan täällä itsessäni niin paljon. Joskus olisi hyvä jollakin tavalla saada oma elämä ikään kuin hiljentymään hänen kasvojensa eteen, että minä voin kuulla. Parhaat elämäni hetket Jumalan kuuntelemiseen minulla on ollut kaiken muun melun keskellä, kun olen vain päättänyt, että Jumala puhuu minulle. Mä en ollenkaan ole suuria rukouksia rukoillut siinä, vaan hiljaa sanonut, Jumala puhu minulle, ilmesty minun henkeen, vie minut ilmestykseen, että voin ymmärtää, mikä sinun tahtosi on. Ja voisin sanoa tällaisen asian, että tuolla Turussa minulla on ollut tapana useasti, tätä vuotta lukuun ottamatta ei niin paljon, mutta kuitenkin olen ollut evankelioimassa siellä yliopiston kadulla. Ja minä sitten eräänä päivänä viime vuonna, 2015, mä olin oikein, miten minä sanoisin, tympääntynyt joihinkin sellaisiin asioihin. Minä en saanut näistä tuonne Turun yliopiston kadulle ketään soittamaan. Kaikilla soittajilla oli joku este, kun minä sanoin, että tule soittamaan sinne ja laulamaan, niin kyllä minä puhun. Mutta kaikilla oli joku, että täällä pitää olla lupa, ja minä sanoin, tähän nulla katutrubaduureilla mitään lupaa ole. Ne laulaa siellä ja ihmiset vielä heittää rahaa niiden koppaan. Ja tällä tavalla näin. Ai kaikilla oli jonkinlaisia ja omia esteitä. Miksi ei voi? Se oli ensimmäinen. Miksi ei voi? Minä sanoin, että eikö sulla ole mitään sellaista, että voisit sanoa, että tämän tähden kyllä minä voi. Ensimmäisenä, että ei voi. Tuli tällainen näköala. Minä lähdin sitten, kun minä tapasin siinä meidän talossa, näissä asuu eräs juutalainen professori. Niin kun minä hänet näin, niin hän oli päivää ennen sanonut minulle tällaisen asian, niin että siinä porraskäytävässä, että kuule, meillä on paljon samaa, niin minä sanoin, että joo, ja kuitenkin paljon erilaistakin. Niin hän sanoi, että niin mitä, minä sanoin, että minulla on Messias elämässä, sinä vielä odotat sitä. Että niin paljon erilaista. Ja hän sitten kohautti olkapäätä ja sanoi, no nämä ovat niitä ajatelmia. Minä sanoin, että niin. Ja sitten hän sanoi mulle englanniksi, good luck for you. Hyvää onnea vaan sinne. Ja kun minäkin minun menoin, mä ajattelin, että tuokin vielä tähän ikään kuin, mä tuonne kadulle on juuri työntymässä. Ja sitten minä siellä kuljin ja tuo merkillinen huono olo jatkui minussa. Mä jollakin tavalla Jumalalle olin tuollaisella huonolla tuulella. Mä sanoin sitten Jumalalle, että onko sä meinannut kuule muuten pitää minut ainoana vartijana koko tällä kadulla ja koko Turun kaupungissa? Minulleko sinä olet yksistään uskonut sen ilmestyksen, että pitäisi evankelioida täällä? Ja minä päivittelin siellä ja tapasin ihmisiä ja huonon tuulisena kerroin Jeesuksesta. Koska minä ajattelin, että mä oon yksin täällä. Eikä taivas puhunut yhtään mitään ja minä lähdin sitten kävelemään kotiin siitä. Ja tulin sinne huoneistoomme ja istuin sohvalle väsyneenä siitä urakasta ja aivan omaan huonon tuulisuuteni pohjalta. Istuin siinä yhtäkkiä Jumalan maailma vain tuli. Se tuli ilmestyksenä ja yhtäkkiä minä huomasin, mä olin ilmestyksen hengessä, kuin olisin ollut suuressa saippuakuplassa. Aivan valtavan kirkkauden ympäröimänä minä istuin siinä. Kukaan ei puhunut minulle yhtään mitään, mutta minä näkemällä näin. Minä olin ilmestyksessä siinä aikakautena, kun ilmestys majaa sen kalustoa kaikkea olkapäillä ja ihmiset kantoivat sitä eteenpäin. Minä näin yhtäkkiä, minkälaista vaivan näköä oli tuon ilmestysmajan kantaminen. Sen vieminen levähdyspaikasta seuraavaan paikkaan. Sen pystyttäminen, sen purkaminen, sen vieminen.
Ja kun minä aina vain Jumalan maailma suumasi minua lähemmäksi tuossa ilmestyksen voimassa, niin että minä näin näiden ihmisten vaatteet, minä näin kuluneet kengät, minä näin kuinka miehet äärimmilleen ponnistelivat rinnettä raahetassaan noita tavaroita, ja kaukana siellä edelläpäin minä näin, kun 4 miestä kantaa peitettyä liiton arkkia. Se kulkee hyvin ylväänä siellä edellä, mutta nämä jäljessä tulevat, he raahaamalla raahasivat teltan eri asioita. Ja raskainta, mitä he kantoivat siellä miesvoimin, oli polttouhri alttari. Taivas ei puhunut yhtään mitään minun valituksiini, mutta sen näyn, minkä minä näin, minä ymmärsin koko elämän. Uudelleen, se on aina, että minulla on ilmestys siitä, mitä Jumala minun odottaa tekevän. Minä näin sen ja yhtäkkiä se ilmestys oli pois. Minä ymmärsin salaisuuden. Tämä on jatkuvasti uhrautumista, tämä on vaivan näkyä. Tämä ei missään mielen ole sellaista paraatimarssimista vain. Mutta yhden asian minä näin, kuinka ylväänä liiton arkki meni eteenpäin. Sen hohtava valkainen kangas, johon se oli kätketty, se meni selkeästi siellä elämässä näiden henkilöiden kantamana eteenpäin. Liiton arkki. Ja ajattelin sen jälkeen, Herra, minä haluan olla liiton arkin kantaja, Jeesus sinun nimesi esiin tuoja. Hyvässä ja pahassa tilanteessa, kaikkina aikoina. Sopii se ihmisille tai ei, sopii se minulle tai ei se sovi. Herra, haluan olla sitä. Minä haluan olla sinun huomisesi ihminen, jolla on voima evankeliumissa viedä Jeesus Kristus sinne, missä sitä tarvitaan. Kuka Oral Roberts on, Osborne, T.L. Osborne on sanonut näin. Ihmiset eivät tule kirkkoon. Siksi meidän pitää mennä sinne, missä ihmisiä on, nähdäksemme, että meidän kokouksissa on joitakin ihmisiä. Meidän tulee mennä sinne ja pystyä ikään kuin muuntumaan tuohon ihmiselämään mukaan. Ei unohtaa sitä, mitkä olivat silloin ne tilanteet, kun sinä ja minä tulimme uskoon. Ei unohtaa sitä. Me olimme samanlaisia ehkä pahemmassa tilanteessa kuin he. Jos meille on ollut mahdollista tulla uskoon, niin se on edelleenkin mahdollista tuolla maailmassa. Ei Jumalan pyhä henki ole miksikään muuttunut. Hän on aivan samanlainen. Yhtä voimallinen vaikuttamaan ihmisten elämään. Hän on kykenevä edelleenkin vaikuttamaan ihmisissä tarvetta ottaa Jeesus vastaan. Mutta monesti meillä on vaikeus, miten minä jaan elämän leivän. Miten minä siihen huomisen maailmaan jaan elämän leivän. Ja se on tärkeää, että me henkilökohtaisesti voimme tuntea, millä tavalla Jumala haluaa minun häntä palvelevan. Jos sinä luulet vain, että tämä on se pieni kapea kaista, missä sinä haluat palvella, forget it. Unohda koko asia. Mutta jos sinä haluat olla ihminen, joka olet vaikuttaja, niin ota oma perheesi, yhteisösi, ihmiset esille. Älä koskaan ole myöskään sellainen, joka vain ikään kuin latelee paljon Raamatun lauseita toisen päälle. Vaan elä itse todeksi ne Raamatun paikat, joissa toisille puhut. Silloin sinun ja minun vaikute on kaikkein suurin. Silloin kun he näkevät vilpittömästi, että hei, ne ovat sittenkin läpeensä kultaa. Ei vain päältä silattuja, kun ensimmäinen raapaisu tulee, niin sieltä tulee kipsiä esille. Vaan he ovat kultaa läpeensä. Ne ovat Jumalan kultaa nämä ihmiset. Halleluja. Kiitos Jumala. Minä vielä jatkan, vaikka minä olen vähän tässä saarnassa harhautunutkin. Sitten, Jumalallahan on esitetty Jeesuksen suulla taivaallinen unelma meille ihmisille. Hänhän esitti sen, Johannes 3.16, mutta oletko koskaan ajatellut sitä oikein noin niin kuin läheisemmin? Siinä esiintyy Jumalan unelma, kun me ihmisethän unelmoimme joistakin asioista.
suuresta lottovoitosta ja isosta huomisesta ja paremmista tileistä ja hyvistä työolosuhteista ja kahvitunneista ja ties mistä me unelmoimme. Jumalallakin oli unelma, kun hän sanoo tällä tavalla Jeesuksen suulla, niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Mikä unelma? Ja se ei vain ole joku tuulen tupa. Se ei ole joku pilvilinna vain, joka esitetään ihmisille. Vaan tämä todellisuus astuu elämässämme esille. Tiedätkö mitä? Paavalihan sanoi näin, että me voimme tuntea Kristuksen olemuksen ja elämän meissä itsessämme. Ja hän vielä käski tehdä tällaisen näin, että koetelkaa itseänne, tunnetteko, että Kristus elää teissä. Voitko sinä ymmärtää sitä, että sinä kun tulit uudesti syntymässä Jumalan lapseksi, sinussa asuu hänen läsnäolonsa? Oliko sinä oikein huomioinut sitä, että minussa asuu Jumalan läsnäolo Pyhän Hengen kautta? Se asuu. Jeesus esitti tämän asian, niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi minut teille. Ennen maailman aikojen alkua, ennen kuin ensimmäinenkään luomistyö oli tapahtunut maailman kohdalle, jossa elämme, tämä oli Jumalan suunnitelmassa ollut asia. Minä olen monesti miettinyt näitä Jumalan salaisuuksia myöskin tällä tavalla. On se ollut näköala, jos ajatellaan ennen kuin mitään oli luotu. Jeesus kantoi olemuksessaan hamaasta iankaikkisuudesta yhtä asiaa. Eräänä päivänä tämä minun olemukseni muuttuu ihmislihan kaltaisuuteen. Minä astun alas ihmisten keskelle ja kuolen ristillä. Ei se ollut vain pienen hetken oivallus Jumalalta ihmisten elämään sovitus ja pelastuminen. Se oli ennen kuin yksikään ihmisen päivä oli edes tullut. Ja Jeesus, kun hän esitti tämän asian, niin on Jumala maailmaa rakastanut. Hän toi sen kaukaa, hamasta iankaikkisuudesta, tuon tietoisuuden, tuon rakkauden, tuon läsnäolon. Kaikki se hänessä säteili ja kimmelsi. Hänessä oli Jumalan koko täyteys, jonka hän pystyi siirtämään omille opetuslapsilleen myöskin. Niin pitkälle kuin he halusivat elää sitä todeksi, Jeesus siirsi helluntain jälkeen sitä omille opetuslapsilleen. Yhtäkkiä niin kuin Paavali. Hän näkee olevansa niin suuressa velassa, että hänen koko elämänsä, yli 60 vuotta kai hänen elämästään meni vain velan maksuun. Hän oli velkaa kaikille ympärillä oleville ihmisille. Niin juutalaisille, kreikkalaisille, pakanoille. Ja hänen yksikin näköala, joka on minua huomattavasti siunannut, löytyy roomalaiskirjeestä, kun hän sanoo, että kun hän on tämän uhrilahja ja tämän makedonialaisilta keräämänsä uhrin tuonut Jerusalemiin, niin minä lähden Hispaniaan, minä menen Espanjaan. Mikä näköala huomisen päivän ihmisestä, joka ei ajatellut laisinkaan sitä, että minä olen raihnaantunut tällä matkalla. Minua on kivitetty. Minä olen ajelehtinyt, ollut rosvojen keskellä, minä olen ollut kaikenlaisissa ongelmissa. Ei, hänen silmissään väikkyi Eurooppa, hänen silmissään näkyi näköaloja, jotka ovat saavuttaneet meidät hänen näkynsä välityksellä. Mitä Jumala voi sinulle ja minulle puhuakaan ja antaa? Yhden asian haluan jättää tähän. En koskaan sitä saarnaa ole saarnannut, minkä olen meinannut teille saarnata. Sitä ei ole koskaan saarnattu. Mutta minä säästän sen seuraavaan kertaan, koska minä tiedän, että minä tuun tänne takaisin. Ja mulla on, tiedättekö mitä, tässä on se koko saarna ja siitä ei ole, tuon verran siitä on saarnattu. Tuohon noin. Paljon värikkyyttä on ollut, mutta en tiedä mihin se on jäänyt. Mutta yhden asian minä haluan tästä jättää teille tähän
ikään kuin lopuksi. Niin kuin minä kysyin Jumalalta ja päivittelin hänelle ja suorastaan olin huonolla tuulella, että onko sinä Jumala jättänyt minut ainoaksi vartijaksi? Niin mä tiesin, että tämä on yhtä tyhmä kysymys kuin oli Elialla aikoinaan, että me on viimeinen mohikaani täällä, kaikki ne on tappanneet. Niin Jumalan täytyy korjata tuota hänen palvelijaansa ja sanoa, on täällä kyllä muitakin sinun lisäksi, mutta sinä oot kyllä siinä kärkipään joukossa. Mutta täällä on kyllä muitakin. Niin täältä Habakukin kirjasta haluan lukea toisesta luvusta. Kolme ensimmäistä jaetta. Täällä joku tuo tällaisen asian julki. Minä seison vartiopaikalla. Asetun varustukseen ja tähystän. Nähdäkseni, mitä hän minulle puhuu, mitä hän valitukseeni vastaa. Ja Herra vastasi minulle, huomioon näitä sanoja, mitä hän valitukseeni vastaa. Ja sitten tulee seuraava lause, ja Herra vastasi minulle. Ei se jättänyt jotain epävarmuutta sinne ja epämääräistä. Herra vastasi minulle ja sanoi. Kirjoita näky. Jumala antaa jotain. Minäkin yritin kirjoittaa sitä tänne. Mulla on sellainen tabletti, tätä ei jokaisella saarnamiehellä olekaan tällaista. Kirjoita näky ja piirrä selvästi tauluihin. Meidän tulisi tässä näin nähdä, että Jumala on antanut meille kyvyn piirtää se näky esille. Kirjoittaa selvästi se elämän tauluihin. Ja sanoisin näin, seurakunnan tulisi saavuttaa tämä sen vartioiden välityksellä. Että heillä olisi jumalallinen näky, ilmestys, me teemme näin. Me toimimme tähän suuntaan. Me panostamme tuohon. Olen Uudella Kinealla sanonut seurakuntien pastoreille, kun he kokoontuvat pohtimaan elämän tilanteita, seurakuntien talouksia, ihmisten ongelmia, niin minä olen sanonut, että parhain vastauspaikka on teille pohdintaanne polvilla oleminen. Sieltä te parhaiten löydätte Jumalan vastaukset. Olemalla polvilla hänen kasvojensa edessä, odottaen pyhän hengen kautta tulevaa hengen ilmestystä ja ilmoitusta. Se voi tulla monenlaisten lahjojen kautta. Mutta Jumala vastaa, koska nyt on kysymys kuitenkin Jumalan työstä, ei meidän työstä. Tämä on kuitenkin hänen työnsä. Me emme omista tätä, vaan Jeesus sanoi tällä tavalla, että minä rakennan seurakuntani. Hän omistaa sen, koska hän sen osti. Amen. Kirjoita näky ja piirrä selvästi tauluihin niin, että sen voi juostessa lukea. Kuinka useasti juuri juostessa kaikki menee niin tuolla horisontissa ylös alas. Moni juoksee ja kadottaa kaiken näkynsä ja ilmestyksensä, koska se ei koskaan ollut selvä heidän elämässä. Halo? Jos ei se ole selvä, niin kyllä tämä elämän kilpajuoksu pitää siitä huolen, että se hämärtyy niin, että sinä et enää tiedä, missä se olikaan ja mistä se tuli ja mihin se meni. Sillä on merkillinen taipumus jäädä matkaseurueesta pois vähän ja unohtua jonnekin matkan varrelle. Ja joku sitten on tullut minullekin sanomaan, vanhana ihmisenä, vähän niin kuin mun naamalla varustettuna, no, että mullakin olin silloin tuota lähetyskutsu 50 vuotta sitten. Niin minä sanoin niin, että niin se oli silloin. Ja siinä on mennyt 50 vuotta tässä näin, tässä oli, minulla oli kutsu. Mitä sinä teit ja mitä me teemme sille? Jos sinä saisit esimerkiksi ilmestyksen, Jumala antaisi sinulle taivaallisen näyn, mitä sen kanssa meinaisit tehdä?
toteuttaa sitä vai jäädä nypläämään niitä pieniä pöytäliinojasi virkkuukoukulla niin, että onkohan tämä pitsin nypläys sittenkin tärkeämpää kuin tuo Jumalan tahdon tekeminen. Piirrä se näky uudelleen selkeästi. Anna sen uudistua itsessäsi. Minä olen joutunut monta kertaa elämässäni paikkaan. Ilmestyksen on täytynyt tulla uudelleen. Taivas on laskeutunut ikään kuin vierailija elämääni. Ja kyllä sinä tiedät, kun Pyhä Henki vierailee sinun elämässä, siitä vierailusta lähdetään muuttuneina ihmisinä. Se vierailu ei jätä sinua rauhaan. Ja kun näky tulee ja ilmestys tulee sinulle seuraavan kerran uudelleen, piirrä sitä hetken aikaa. Tee vaikka samanlaisia asioita, kuin Jeremian kirjassa on, kun hänet Jumala kehoitti menemään savenvalajan huoneeseen oppimaan siellä jotain, näkemään ja kuulemaan. Hän näki siellä taiturin kädet. Näe omaan elämääsi taitavat kädet, jotka pystyy ohjaamaan ja johtamaan elämää. Että sinä voit sen juostessa lukea uudelleen. Ja sitten, sillä näky odottaa. Ja tässä on sellainen yksi meille, sanoisin vähän myrkyllinen asia, koska me olemme antaneet näkyyn odottaa. Ei näky itsessään odota aina. Me olemme päättäneet, että minä nyt teen tämä ensimmäisen 10 vuotta tätä, seuraava 10 vuotta tuota, sitten seuraava 20 vuotta tuohon, sitten kun mä tuun eläkkeelle, niin sitten minä katson tätä uudelleen, että jospa minulla olisi aikaa. Se on aika vain meni. Odotellessa sitä, että jotain pystyisi tekemään, joka olisi pitänyt tehdä nyt. Ja yksi asia, juuri se sitoutuneisuus, uhrautuminen ja uhraaminen, ne ovat sellaisia asioita, mitä tämän ajan ihmisellä ei tahdo enää jostain syystä olla. On kadotettu se Kristuksen sisäinen tunteminen niin kauaksi tuohon penseyteen, että enää ei tunnetakaan, minä olen tilivelvollinen Jumalalle elämästä, jonka hän antoi minulle. Koska minä en ole itseni oma. Minä olen kalliisti ostettu. Minä en omista, minä en ole itseni oma. Ja tämä on alkanut minua jollakin tapaa uudelleen tökkimään, vähän niin kuin vaimo joskus minua, niin tökkää näin, että hei Jorma, sinä et ole itses oma. Et sinä omista elämää. Sinähän annoit sen jollekin toiselle, jonka nimi on Jeesus, ja lupasit vielä pyhästi siinä, ihan niin kuin Hannu sanoi, niin että tehdään valtavia lupauksia ja tarjouksia. Ja sitten sanotaan, että kuule Herra, jos tämä tapahtuu minulle, niin minä olen sitten tätä kuule koko sydämisesti niin kuin purje tuulessa. Näinhän me teemme yleensä. Ja sitten kun tulee se hetki, että tässä se on, niin minä olen reivannut kaikki purjeet alas, että mikään tuuli ei vain osuisikaan. Näky odottaa vielä aikansa, mutta se rientää määränsä päähän, eikä se petä. Jos se viipyy, odota sitä, sillä varmasti se toteutuu, eikä se myöhästy. Aamen. Se oli siinä. Kiitos Jumalalle teistä. Jos joku kaipaa, nyt Hannu, minä en anna sinulle tässä vielä puheenvuoroa. Jos joku kaipaa ja haluaa olla jollakin tavalla tässä meidän Papua Uuden-Guinean teltta-asiassa mukana. Tästä saa tällaisen lapun ja pääsee tutustumaan muutenkin laajemmassa määrin tuohon työhön, jota me teemme Papua Uudella-Guinealla. Sinä pääset tutustumaan, sinä löydät meidän kotisivuja sieltä linkkejä ja pääset tuntemaan, että ketään nuo niin kaksi ihmistä oli. Toinen ei halunnut lähteä ja toisella oli kauhean innokkuus. Ja ketään ne oikein nämä kaksi ihmistä on. Mutta on se hyvä, että kaikista elämämme ongelmista huolimatta Herra on ollut hyvä Jumala meille. Nostaan ylös ja rukoillaan hetki ja sitten tullaan tänne esiin. Me ei tunneta sisar, romaanisisar, me ei tunneta toisiamme. Mutta
mutta minun Herrani tuntee sinut. Hän on päättänyt mullistaa sinun elämääsi. Sinä tarvitset enemmän häntä kuin hän sinua. Ja sinun vaihtoehdot Jumalassa ovat se, että hän halajaa sinun elämäsi hänelle kaikilta puolilta, jossa sinun täytyy luovuttaa monia asioita itsestäsi pois. Ollaksesi palvelijatar, jolle hän saattaa sanoa eräänä päivänä, sinä olit hyvä ja uskollinen. Me ei tunneta toisia, mutta nämä sanat eivät tule minun suusta, vaan joku panee ne minuun puhuakseni sinulle. Anna elämäsi olla ehtoo uhri. Tänä iltana on ilta. Anna sen olla ehtoo uhri. Anna sydämesi suitsutuksen, kiitoksen Jumalalle kohota sinusta. Anna sen tulla kaikkivaltian kasvojen eteen, että hän tuntee sinussa. Minä haluan palvella Jumalaa. Kiitos Jumalalle. Tällaisia sanoja muuten ei tule aina. Nämä ovat aika tavalla harvinaisuuksia loppujen lopuksi. Isä, Jeesuksen nimessä me kiitämme sinua pelastuksemme Jumalaa ja Isää. Me kiitämme siitä, että Isä, sinä olet saattanut meidät yhteyteesi Jeesuksessa, meidän vapahtajassamme. Me kiitämme siitä, Isä, että sinä olet nähnyt meidät kelvolliseksi iankaikkiseen elämään. Kiitos Herra siitä, että meihin lunastamiisi ihmisiin vaikutat vielä tänään Pyhän Hengen kautta. Herra, me halajamme nähdä sinun kirkkautesi päiviä omassa elämässä. Halajamme kokea, Herra, elämän yläsalin palaamista tulessasi. Herra, kiitos siitä, että autat meitä luopumaan omista inhimillisistä ajatteluista. Herra, anna meidän ojentautua tahtosi mukaisuuteen, palvellaksemme sinua ilolla ja rauhassa. Anna Herra meille taivaallista kykyä sinussa, ollaan sen uuden liiton palvelijoita, jonka päämieheksi sinä tulit. Anna Herra meidän olla sen seurakunnan jäseniä, jonka päänä sinä olet. Ja kokea sinussa, Jeesus, tulevaisen maailman hyvyyttä ja sen voimaa. Herra, näet meidät tänä iltana tässä kasvojesi edessä. Meidän sydämemme ovat sinun edessäsi kuin avoimia kirjanlehtiä. Herra, uudista tekoasi meissä. Herra, en voi lähetyssaarnaajana korkealta puhua, vaan puhua samalta tasolta kuin minun kuulijat on. Uudista tekosi minussa myöskin. Anna Herra meidän sydämemme liittyä yhteen rakkaudessa. Anna meidän Herramme, anna Herra meidän kilpailla keskenämme toinen toistemme kunnioittamisessa. Auta meitä ymmärtämään se, että pidämme toinen toisemme parempana kuin itsemme. Herra, näet, kuinka moni täällä kaipaa uudistumista sydämeen. Vieraile luonamme, Jeesus, Pyhän Hengen kautta. Vieraile, Herra, meidän kodeissamme, perheissämme, lastemme elämässä, lasten lastemme elämässä. Vieraile, Jumala, luonamme. Muuta kaikki, se mikä meissä tarvitsee muutosta. Herra, näet, kuinka me tässä olemme edessäsi Pyhän Hengen temppeleinä, joksi meidät teit siinä uudesti syntymisessä. Näet, Herra, kuinka paljon tässä meidän maallisessa majassa on raihnaisuutta, suoranaista väsymystä, kipeitä kohtia, sairauksia. Tunnemme, Herra, joskus tässä majassa sen purkupäiviä. Ja kuitenkin, Herra, kiitos siitä, että sinä olet määrännyt meille elämämme vuodet
Auta meitä saavuttamaan nuo vuodet terveinä. Paranna meidät. Anna kätesi voiman laskeutua meihin. Visetta roelas kikampit. Itone fitos meidät ratoesa lakahaiveton teki rihkailla mees. Ala outo. Fiterra bogime sempre tiko. Kyllä te omaa tuskanne tunnette ja tiedätte. Miksi ette tuntisi myöskin minun tuskaa, mikä minulla on ihmisistä? Antakaa minunkin tuskani täyttää teitä, niin huomaatte teidän omat fyysiset tuskanne väistyvät teistä. Ja kehoitankin teitä, sanoo Herra, heittämään minun päälle kaikki taakkanne ja murheenne. Minä lupasin lihani päivinä ottaa ne vastaan ja kantaa ne. Minä haluan rohkaista teitä, sanoo Herra. Haluan tukea teidän matkan tekoanne. Haluan lohduttaa teitä. Te tarvitsette minun lohdutuksen. Te tarvitsette minun rohkaisua tehdäkseni minun tahtoa, ja siksi minä rohkaisen teitä olemalla lujat ja rohkeat minussa. Ja nyt pankaa käteenne sitten te sinne, missä sitä sairautta on. Annetaan Herran parantaa. Minä en rupea kertomaan yksityiskohtia teidän sairauksista. Te olette sairaita ja tarvitsette tulla terveeksi. Jeesus, näet nämä ystävät, sinun omaisuutesi, lapsesi, jotka sairastavat. Herra, he ovat laskeneet kätensä omien sairauksiensa ylle. Herra, näet, minkälaisia vaivoja heissä on. Ilman suuria kertomuksia, Jeesus, kun sinä näit pitallisen tai sinä näit sokean, sinä vain paransit heidät. Herra, sinun palvelijana teen juuri tämän tänä iltana. Ojennan käteeni heidän elämänsä ylle ja sanon, parantukaa vaivoistanne Jeesuksen nimessä. Tulkaa terveiksi, sillä te olette hänen haavainsa kautta parannettuja ihmisiä. Kiitos Jeesus terveyden voimasta. Kiitos parantumisesta, mutta Herra, ennen kaikkea kiitos, että olemme pelastuneita. Ja nyt se kysymys, onko joku täällä, joka ei ole uskossa ja haluaisi antaa elämäsi Jeesukselle, koska minä en tunne teitä. Onko joku sellainen? Sinut minä tiesin, siksi taivas puhui sinulle. Kiitos Jumalalle, sinä haluat tulla uskoon. Kävele tänne esille nyt. Hän johdata hänet Kristuksen yhteyteen. Kiitos Jumalalle, minä haluan onnitella sinua. Minä haluan onnitella sinua. Minä en ole vielä tässä elämän vaiheessa monestikaan kuullut näin läheistä taivaan puhetta jollekin. Kuin sinulle. Et sinä osannut tältä illalta tätä odottaa. Mutta joku odotti tätä iltaa sinun kohdalla. Ja nythän Hannu saa johtaa sinut Kristuksen tykö. Hän on seurakunnan vaan. Kiitos Jumala. On siunattu. Halleluja. Kerta kaikkiaan. Jumala on kaukaa viisas. Me tapasimme tässä 2-3 päivää sitten, oliko se tois eilen? Ai eilen me tavattiin. Ja siinä me otimme puheeksi tämän iltaisen kokouksen. Ja täällä he nyt ovat sitten. Näin se Jumala kaukaa viisaudessaan tiesi, mitä tänään tulee tapahtumaan. Ja me ei ole varmasti sovittu näitä asioita. Minä en tunne sinua koskaan nähnytkään. Ja meillähän on suuri etuoikeus julistaa
synnit anteeksi. Aamen. Niin kuin Raamattu sanoi, että meidän tehtävänä on vapauttaa ihmisiä vankeudesta, päästää heidät sorretustilasta. Mä kohtaan sinua. Sä oot sairas. Joo. Sinun tähden, kosketa häntä nyt, vapauta Herra henkesi pois.